Se on toinen vappupäivä sunnuntai vuonna 2021 ja nyt näytetään, miten kohtelias kukko on isäntänä. No annetaan sinne, noin tarjotaan, nakin palanen, noin. Ja ei se sitä itse ole, kun se tuossa, noin, kotkottaa ja antaa rouvalle sitten vappuprunssi. Noin. No niin, Simo, tuu hakemaan tosta lisää. Noin. Noin. Oho, se menikin omiin suihin. No hyvä se on, kun ei rouvalle oikein näyttänyt. Au! Älä nyt saakeli mua. Aina pitää ensin noin, no se meni sen siljettiin, hyvä. Kyllä sinäkin saat, voit syödä. Oi, oi, älä sun noki sitä mun varvasta siinä. Noin. No nyt se rupesi syömään itse sitten. Se jo muutama niin nätisti antoi tolle rouvalle antoa. Nakki palannut näin vapun kunniaksi, mutta tota, noin. No, että miten mä saan tuon sormen pois tuosta. Noin. Niin. Noin, hyvä. Sä voisit antaa noillekin pikkusille. Siellä on, annetaanpa tosta. Noin, siellä on. Purkka on toi pienempi ja isompi on. Isompi on inka. Noin. Nämä meni kerralla. Tulkaa tänne. Tuu Simo tänne. Antaa niiden pikkusten olla siellä rauhassa. Tossa. No, ei. Ai se meni. Tuli suu täyttä, maha täyttä. No, kun saa näpin, niin... Oi, vielä tapelkaa pikkusen. Kumpi saa. Kyllä tätä riittää ja kohta lähdetään hakemaan lisää, jos... No. Valitettavasti perunasalattia ei ole, mutta tätä nakkia nyt on ja voisi itse asiassa hakea lisää sitä, kun näyttää maistuvan pikkusille. No, no hyvät tuommoiset suupalat, niin ne on äkkiä. Noin. Se on jännä, miten on hyvä toi. Aha, sieltä tulee purkka. Turkka, tuu tonne, niin nyt saa. Ei muuta kukaan. No purkka, tuu. Tuu. Kaunis, kaunis keli se on. Että noin pahasti noin näyttää noin. Lasit olevan, mutta... Minäkään se lensi. Aika hyvin ne näkee, jos... Noin. Noin. Siihen
Täällä nyt ei ollut perunasalattia noiden nakkien kanssa, mutta näyttäisi, että se kelpasi ilman perunasalattiakin. Kaunis, kaunis vappu. Onko tämä nyt se toinen vappupäivä, kun on sunnuntai? No, siinä on vettä vähän ja tuota, nyt on taas ripoteltu tuota kananpunan kuorta, kun sinne on ihan tossa on siistit astiat, niin mikä perkele se pitää panna noihin isoihin astiaan, että ne söpeltää niitä sitten. Semmonen. Hyvää vapun loppua ja halipat suijaa. Terve.